päivä meni. Virheistä opittiin. Saatiin paljon kehitettäviä kohteita. Kyllä meille jäi niinku aika pitkä lista korjattavia asioita tälle kaudelle. Kaikki mitä suunniteltiin, niin kyllä toimi, mutta kaikki tuli paljon ylimääräistä hommaa. Sitähän tämä motorsportti on. Joo, auto toimi kaikin muuten puoli hyvin, paitsi että ohjaustehostinta ei ollut laisinkaan, niin oli aika raskas ajatta noin, niin tuossa lyhyttä pätkää. Ja se oli itse asiassa auto pelasi hienosti. Koneessa oli hyvä potku, alusta toimi hienosti, mutta kuljettajan niin kuin patti mennessä vähän loppuun. Oli pikkasen raskas ohjata. Tästä seuraavaksi lähdetään Jukkapojan jälkeen sitten huomenaamuna kotioon ja nostetaan auto ylös orrelle ja ruvetaan laittaa palikat kondikseen, että pärjätään sitten viimeistään juhannuksessa etakisassa sitten kunnolla. Sitähän me lähdettiin hakemaan, että oppia tietoa autosta taas. Pärnuu, sitten siitä Ruotsiin ja sitten syksyksi lähdetään Hollantiin katsoa vähän Euroopan tasoa, että miten nyt pärjätään sieltä on. 2013 vuodelta mestaruus puolustettavana ja nyt sitten mennään vielä kovempaa. Se on lähtökohta. Pärjätään niille nelikoillekin sitten.